Vaikka minun entiseen elämääni verraten nämä asiat on marginaalijuttuja, eli maailmalle ja kulttuurille nämä asiat, mitä tässä selostan, on marginaalijuttuja, mutta sille kulttuurin ytimelle, mikä tavallaan on se hallitseva valtaeliitti ja maailman herrojen taistelukenttä, niin, ja se korkein, siis korkein johto, niin sille nämä jutut on elämä ja kuolema. Ja kun nyt on esimerkiksi kansanlähetys, seura vakavassa talouskriisissä, koska heille ei saada, valtio ei myönnä heille rahoitusta eikä tukea, eli tämä valtion kirkko, eikä myöskään heidän opistoille valtio, niin he vasta joutuivat irtisanomaan paljon työntekijöitä ja lomauttamaan heitä. Ja sitten joutuvat myös ottamaan johtoa venäjän kielisestä kirkosta ja Venäjän valta-alueeseen ja Venäjän omistamilta kehoilta ja mieliltä. Ja tässä kohtaa jo tippuu moni, mutta edelleen jatketaan maailman supereliitin kanssa. Ja ongelma on siinä, että ilmaiseksi joutuu tai ilman mitään arvostusta joutuu tämä mieli, kehomieli ja tämä nimi ja tämä henkilö vuodattamaan itseään tänne internettiin ja muillekin ihmisille, jopa kidutuksen uhasta, mitä ei moni perus jamppa koskaan uskoisi todeksi, mutta näin se on. Ja jo tämäkin on rajapintaa, missä voidaan kääntää asia puolin sekä toisin. Ja kohta on suurin koko jo videosta, suurin mahdollinen koko videosta jo saavutettu. Mutta jos olen nyt kuitenkin tämmöinen nuori mies, eronnut nuori mies, vaimon syystä eronnut nuori mies ja edelleen naima kelpoinen, vaikkakin on mielisairaus tähän kehoon injektoitu vasten tahtoa injektio ruiskeella ja diagnoosi lyöty lukkoon ja siitä vedetty järjestelmällisesti moottoritie, jossa vetää rekat ja junat ja laivat kurssilla kohti satamaa, jossa portot ja viini virtaa ja laulu raikaa, niin lopetan tämän turinoinnin tähän.